No, jos me ajatellaan italian kieltä, niin italian kielessä on monia sellaisia puolia, jotka tekee sitten niin kuin helposti lähestyttävän kielen ja sellaisen, josta on niin kuin helppo päästä semmoiseen ihan niin kuin perustasoon, jos ei halua mitään sen niin kuin täydellisempää kielitaitoa, mutta sellaiseen niin kuin turistijuttelu Italiaan, niin siinä on hyvin helppo päästä käsiksi. Se johtuu muutamista semmoisista ihan käytännön teknisistä asioista, että esimerkiksi siitä, että Italia kirjoitetaan hyvin niin kuin ääntämiselle läheiselle tavalle, että Italiassa ei mitään sellaisia kummallisia kommervenkkejä kuin vaikka Englannissa ja Ranskassa, missä saa suurin piirtein arvailla, missä ollaan menossa. Italia, kun se oppii muutamat perussäännöt, niin sitten tietää aina kirjoituksesta, että miten se lausutaan. Korkeintaan voi tulla ongelmia painotuksen kanssa, mutta eihän nyt ole kovin vakavia nekään.